No se on Ville Versumesta, terve ja tervetuloa tämän meidän ensimmäisen YouTube-videon pariin. Tänään mä haluan jakaa sun kanssa tällaisen yleiskuvan, kuinka versoja kasvatetaan ja kuinka sä voit oppia tällaisen oikeastaan aika mullistavan tavan kasvattaa ruokaa omassa kodissa hyvin pienessä tilassa erittäin ravinnerikasta ravintoa. Versothan kasvaa ihan viikossa tai kahdessa täysmittaisiksi. Sitten ne voidaan syödä siitä, että sun ei tarvitse odottaa sitä seuraavaa kesää, ja että sä niinku saat kasvattaa taas omaa ruokaa vaan. Ja näitä voi kasvattaa todella nopeasti ja tämä tekee niinku terveellisestä syömistä niin paljon helpompaa. Suomessahan tässä tullaan vähän perässä, mutta versota nyt on trendannut tuossa Amerikan puolella jo pitkän aikaa niinku niiden ravinnetiheyden vuoksi. Eli sanotaan, että versoissa on niinku 40 kertaa enemmän ravintoaineita kuin sitten täyskasvuisessa vaikka parsakaalissa. Mä oon itse kasvattanut näitä versoja nyt pari vuotta kotona ja haluan nyt jakaa sen tavan, mitä mä itse näitä kasvatan, ja ehkä siinä on jotain, mitä sä voit multa mallintaa ja kehittää vähän paremmaksi, mutta tää on prosessi tällä hetkellä hyvin pitkälti, joten käydään sen pari. Käydään alkuun läpi, että millaisia tarvikkeita tarvitaan versojen kasvattamiseen, jotta se kasvattaminen on niin kuin mahdollisimman tehokasta ja turvallista. No aivan alkuun sä tarvit jonkinlaisen kasvatusalustan. Meillä on Versumestalla myynnissä tällaisia 10-20, 25 kertaa 50 senttisiä suunnilleen kasvatusalustoja. Näitä on reijällisiä versioita ja reijättömiä versioita. Käydään kohta läpi, kuinka nämä toimii. Ja sama juttu sitten 10-10 levyllä, tämä on suunnilleen 25 kertaa 25 leveä, että onnistuu vähän pienempi sato. Sitten tarvii jonkin näköistä hyvälaatuista kasvatusmultaa, eli tässä mulla on Green Carein maatilan aito kasvusäkki. Tämä on luomulaatuinen, aika hyvää multaa, ei ole mitään maksettu mainos tämä, mutta tätä mä nyt itse käytän tällä hetkellä, että siinä on jonkun verran niitä ravinteita jo sisällä ja luultavasti se on aika kemikaaliton, mitkä nyt ehkä itselleen ne tärkeimmät jutut ja tää on hyvin toiminut. No sitten tarvitsee tietty jonkinnäköisiä siemeniä siihen, versoja kasvatetaan kerralla aika paljon, eli tuommoisen 10-20 levyä. Laitetaan esimerkiksi joku 10-20 grammaa näitä parsakaalin siemeniä esimerkiksi. Ei ehkä kannata lähteä kaupasta ostamaan niitä 1 gramman siemenpusseja, tulee vähän kalliiksi. Että me myydään Versumestalla tällä hetkellä 250 grammasia pusseja, varmaan isompiakin tulee jossain vaiheessa, mutta ne näistä kasvattaa vaikka parikymmentä tuommoista isompaakin levyllistä ruokaa, eli ne on aika riittoisia. Ja sitten vertailun vuoksi laitetaan tätä China Rose Retiisiä myös kasvamaan tuo 10-10 alustalle. Tässä on vähän kohkaammat siemenet ja sitten kasvaa vähän isommaksi nopeammin, eli vähän vertailun vuoksi. No sit suosittelen käyttää tällaista isoa saavia, että homma on niin paljon siistimpää. Eli tänne saa mullat mahtumaan ja sitten levy tonne saa siellä ikään kuin hoidettua tämän homman, minkä mä kohta teen tässä, mutta tämän videon takia mä nyt teen tämän tässä pöydällä, että näkee vähän paremmin. No versojen saa oikeastaan pystyt ihan missä tahansa astiassa kasvattamaan, mutta mä itse käytän näitä 10-20 levyjä, koska tää helpottaa kastelua ja sitten saa vähän tasalaatuisemman tuotteen tehtyä ja mahdollistaa niin vähän monipuolisemman kastelun, mikä on aika tärkeää tässä versottamisessa. Näitähän on kahta eri laatua. On tää reijätön levy, umpinainen, tää on vähän niin kuin vesisäiliö tässä pohjalla. Siihen päälle lyödään reijällinen levy, mihin sitten laitetaan mullat päälle. Tämähän mahdollistaa sen, että saadaan kasteltua näitä versoja myös alhaalta päin. Että laitetaan vaan vesisäiliön vettä, laitetaan tää reijällinen mullalla ja versoilla laittu astia tähän päälle, koska versoja kasvatetaan niin kuin todella tiheesti verrattuna siihen, että miten nyt vaikka täyskasvuiseksi kasvatettuja parsakaaleja kasvattaisi. Ja siinä on sitten tärkeää, että siinä kiertää ilma, eikä niinku se pinta on esimerkiksi hirveän kostea, että se rupeaa aiheuttaa sitten homeongelmia. Eli ruvetaan sitten vaan täyttää tätä kasvatusalustaa mullalla. Säkkimultaa, kasvatusalustaa. Kaadetaan nyt sinne mahdollisimman nopeasti. Yleensä nämä reunat on just kaikkein helpoin jättää huomioimatta, että kannattaa aloittaa näistä reunoista. Eli mitä tasaisemman siitä saa tehtyä, niin sitä parempi laatu tavallaan, tasalaatuisempi jälki tulee sitten versoissakin, että jos se aaltoilee paljon, niin siemenet vaikka kasaantua yhteen kohtaan, eli mahdollisimman tasaisen pinnan koittaa tähden tehdä. Tehdään sama homma 10-10 levyllä. No äsken jäi mainitsematta, että tarvitsee jonkinnäköisen sumutepullon tähän kanssa. Eli itsellä tällainen aika iso sumutepullo, mutta ihan niin kuin jos kotona löytyy valmiiksi jotain pienempiä, niin toimii ihan hyvin tässä käytössä. Tykkään itse tälleen alkuun sumuttaa pinnan kosteeksi, että siihen tulee vähän niin kuin tarttuu noin siemenet paremmin siihen kiinni. Yes. Aloitetaan vaikka retiisillä. Mulla on nyt itsellä niin kuin aika hyvä tuntuma tullut jo siihen, että paljonko näitä nyt kannattaa yhdelle levylle tuon pistää. Mutta ehkä alkuun kannattaa just punnita itse, että saa semmoisen tuntuman, että paljonko
mikä määrä vaikka toimii parhaiten. Siitähän voi pitää vaikka vähän jotain kirjaa, että jos mä laitoin 15 grammaa siemeniä, mä sain näin paljon valmista satoa ja sitä rataa. No mulla on käytössä tällainen Silver Cresti, tällainen lusikkavaaka. Laitetaan vaikka 15 grammaa tai jotakin. Jes, 15,9 näyttää Silver Cresti ton verran. Levitellään paikalleen näkin kannattaa aloittaa reunasta, että ne jää helposti muuten vajaiksi. Tässäkin huomaa, että niinku, kun ei käytä tätä saavia, niin näitä saattaa levitä tänne ympäri huonetta, niin ei ole kauhean siistiä. Kannattaa olla tommonen vaasi. Tai saavi, mikä toi on? Paljonko saattaisi joku nimetä? Jes, tällainen tulos. Sun ensimmäinen yritys ei välttämättä ole näin siisti, tai sitten se voi olla siistimpikin. Aina tietysti hyvä, jos ne ei lähde tälleen kasaantumaan nämä siemenet, että mahdollisimman ikään kuin hyvät välit jokaisella, että tulee mahdollisimman hyvät kasvuympäristöt jokaiselle tasalaatuisesti. Nollataan vaakaa ja laitetaan sama 15 grammaa siihen. Joo, ei mitään. Laitetaan kyllä lisää, ei tässä. Laitetaan keskellekin kunnon. Kyllä mä itse tykkään suunnilleen 20 grammaa laittaa parsakaalin siemeniä. Se on vähän siitä kiinni, että kuinka isoiksi näitä haluaa kasvattaa. Että itse on sellainen vähän aiemmassa verson vaiheessa niin leikannut, mutta jos laittaa vähän harvempaa, niin sitten voi esimerkiksi odottaa, että tulee tämä ensimmäinen oikea lehti siihen ja sitten siinä vaiheessa leikata. Että kannattaa testata molempia vaihtoehtoja. Sitten vielä sumutetaan ne kauttaaltaan pinnalta. Tässä vaiheessa sitten ehkä käyttää vähän reilummin tätä vettä. Eikä ne ole hyvä näin. Okei, nyt kun ollaan saatu siemenet levitettyä, niin tässä vaiheessa niin laitetaan pimentoon 3-4 päivää näissä vähän nopeammissa laikkeissa, jos on sillä lämpötila suunnilleen kohdallaan. Varsinkin parsakaali tykkää alkuun vähän lämpimämmästä suunnilleen, vaikka 24 astettakin saa olla lämpöä, ja sitten kun ne on siemenet itänyt, niin voi laskea vähän pienempää jonkin, jopa 16 asteeseen, se tykkää vähän viileämmästä siinä vaiheessa, mutta ihan niin kuin tietysti omat olosuhteet sen pitkälti sanelee. Lämpölevystä on hyötyä, mutta sitten taas, jos on liian kuuma, niin sekin aiheuttaa ongelmia. No itse ehkä sulla tulee parhaat ajatukset mieleen, että mikä sun kodissa voisi toimia parhaiten. No näähän pystyy laittaa pimeeseen ihan tällaisena, mutta itse suosin käytettävästi vähän painoa tässä apuna, että siinä on kunnon paino siinä siementen päällä, niin siinä tulee parempi multakontakti. Versot niinku saa enemmän voimaa siitä, että niillä on iso vastus siinä, mitä vasten ne haluaa kasvaa. Auttaa niitä versoja vahvistumaan ja sitten juuria kasvamaan suoraan alaspäin. Et se on tärkeää, että kun näitä on näin tiheesti tässä levyllä, niin ei ole hyvä, että juuria menee vähän sinne sun tänne, että se aiheuttaa just sitä homeongelmaa. Eli hyvä tapa on sitten laittaa tällainen reijätön levy sitten vielä tähän päälle kanneksi. Sehän istuu luonnollisesti tuon päälle hyvin. Sama juttu 10-20. Ja tää nyt laitetaan paino päälle. Joku semmonen 5 kiloa on aika hyvä. Ja nyt sitten alkaa se pimeä vaihe. Eli painon päälle laitetaan jonkin aika lämpimään ja pimeeseen paikkaan. Annetaan olla siellä semmonen 3-4 päivää. Ehkä niinku kerran vuorokaudessa voi vähän käydä kurkkaamassa, että miltä siellä näyttää. Ja sitten sumuttaa aina kertaalleen läpi toi pinta. Mutta vähän niinku riippuu, jos sulla on vaikka tosi kosteata multaa, niin ei sun välttämättä tarvitse koko aikana sitten ollenkaan käydä kastelemassa, että se hoituu kyllä itsestään. Mutta jes, eli tässä kohtaa sulla on ollut versot pimennossa semmonen ehkä 4-5 päivää. Mulla meni 5 päivää päästä tähän asteeseen, että pistin ne alkuun pikkasen kylmää, että huoneessa oli ehkä hyvä, jos 18 astetta lämmintä, niin se sitä alkuvaiheen itämistä hidastaa aika merkittävästi, että normaalisti käytän lämpömattoa siinä alussa, mutta nyt mulla on se muissa kylvohommissa tälleen kevättä aikaan, niin eli tältä me näyttää versot tässä vaiheessa, näette aika kivasti pursua yli jo täältä reunalta versot. Eilen aamusta käänsin tämän levyn toisinpäin, niin kuin aiemminhan tää oli painona näin päin, siis näin päin. Mutta mitä mä nyt on tykännyt laittaa, niin sitten viimeisenä pimentopäivänä niin kun poistaa sen painon siitä päältä. Kääntää sitten tämän levyn toisinpäin, niin ne pystyy niin kuin vapaammin siellä kuitenkin pimennossa kasvamaan. Että tuntuu tekevän ihan hyvää ja varsinkin tälle kesäläisillä nyt ei ole paljon väliä. Jos sä nyt laitat ikkunalaudalle siinä, ne kasvaa ihan kivasti. Mutta sitten talviaikaa, kun itse kasvattaa ainakin lamppujen alla, niin sitten saa yhden päivän kastetettua vähemmän ilman sitten sähkökuluja niistä lampuista. Et siinä on semmoinen etu. Meillä näyttää parsakaali täältä. Tässä näkee hyvin tämän eron, että nämä reunaan on tullut täältä valoon, niin tää on aivan vihreä. Mutta sitten taas
kaikki mitä tässä pimenossa on ollut, niin näkyy tällaisena keltaisena, että ei ole vielä lähtenyt ikään kuin prosessit käyntiin. Ja retiisi sitten kasvaa vielä terhokammin täällä, mutta sama ilmiö vihreän reunalta. Tässä vaiheessa nyt on tietysti hyvä tsekata, ettei ole mitään homeongelmaa muodostunut, jos on ollut liian kosteeta. Nähdäänkö tästä esitellä. Tästä niinku, tämähän on luonnollista, että nämä versut alkaa niinku muodostaa tuonne juureen tuollaista karvaa, että ne etsii sitä kosteutta sitä kautta. Useimmiten ei ole vielä hometta. No, nämä näyttää ihan tarpeeksi hyviltä. Mutta sitten jos rupeaa näkyy esimerkiksi semmoisia isompia seittejä, niinku, mitkä menee versusta toiseen laajemmalla alueella, niin se on usein merkki homeesta. Se on sitten vähän itsestä kiinni, että mitä siinä vaiheessa tekee. Nämä nyt kuitenkin kasvaa tästä vaiheesta aika kivasti, että tavallaan se home jää sinne pohjalle, että jos nyt pari päivää näitä kasvattaa ja leikkaa sitten vähän korkeammalta, niin mun mielestä ne on oman käyttöön ihan käyttökelpoisia, ei näe ongelmaa siinä. Mutta sitten jos nyt vaikka kaverille tai myyntiin asti näitä kasvatat, niin siinä vaiheessa ei ole ihan kuranttia tavaraa, että opettelee vaan paremmin sen prosessin niin, että tällaista ongelmaa ei pääse muodostumaan. Mutta nämä näyttää ihan hyvältä. Täälläkin pientä karvaa näkyy, mutta ei homeongelmaa. Yes. Eli tässä vaiheessa, kun ollaan kansi poistettu, niin se on tärkeää siirtyä tähän pohjakasteluun. Sen takia mä käytän näitä alustoja, mitä meillä on Versovestallakin myynnissä. Eli kun nämä on tosi tiheästi täällä vähän huonosti kiertää ilma, jos tää jatkaa sitä päältä kastelua, niin se aiheuttaa hyvin suurella todennäköisyydellä homeongelmaa sitten muutaman päivän aikana. Ja sen takia meillä on tää vesiastia tää pohjalla. Eli tämän pystyy kätevästi nostaa ylös tästä. Lorauttaa vaan ihan reilusti vettä tää pohjille. Ja sitten sitä kautta nämä vesi lähtee menee tuolta pohjan kautta. Tulee kostetukseen sen mullan kanssa, että se multa sitten imee itseään sitä kosteutta ja kastelee sitten versojen juuria. Ja sitten tämän laskee tähän päälle. Kannattaa aika varovasti tää aina laittaa, että jos se laskee nopeasti ja varsinkin jos toiseen reunaan ensin, niin sitten se työntää ne vedet tuonne toiseen reunaan ja sitten voi puskea niitä ulos, mikä sitten aiheuttaa taas siivoamista. Lorautetaan meidän hitaalla kastelukannulla tänne kanssa hyvä satsi. Nämähän on jo tosi hyvän kokoisia tässä vaiheessa, että oikeastaan yksi aurinkoinen päivän ikkunalaudalla, niin näitä voisi ruveta jo alkaa syömään. Pikkuhiljaa leikellä tuossa. Tänään nyt varsinkin on hyvin aurinkoinen huhtikuun päivä tuossa pihalla, niin tykkään laittaa lampun alle näitä. Eli tonne parin lampun alle sitten pistän muutamaksi päiväksi. Ja joo, nämä versot ei ole tosiaan kovin vaativia tässä vaiheessa, että minkälaista valoa ne vaatii, mutta kannattaa tosiaan olla korkean kelvinin valaistusta, eli mielellään sellaista 6400 tai 6500 kelviniä, eli todella kirkkaan valkoista valoa. Siitä ne tykkää tässä vaiheessa eniten, että no niin, ja sittenhän lopulta, kun sä oot varmaan reilun viikon verran kasvattanut näitä versoja, niin on vihdoin sen sadonkorjuun aika. Katsotaan nyt tässä lopuksi nopeasti, että mitä kannattaa sille sadolle tehdä. Eli meidän versut näyttää sadonkorjuu kypsänä suurin piirtein tältä. 10-20 levyllä on erittäin kiva matto. Nämä on nyt vähän ollut viileässä, että ehkä sen takia pikkasinkin menettänyt sellaista terävää väriä, en tiedä näkyykö kameraan, mutta erityisesti tämä retiisilevy, tämä nyt on aivan muikeassa kunnossa ja tämä kannattaa varsinkin niitä katkaista tässä vaiheessa kokonaan. Ja tässä nyt on oikeastaan kaksi sellaista lähestymistapaa, mitä voi lähteä tätä sadonkorjuuta tekemään. Eli ensimmäinen on sitten tällainen, että sä lähdet, jos sulla on mahdollisuus vaikka laittaa ikkunalaudalle tämä sun versolevy, niin sitten pikkuhiljaa rupeat siitä leikkaa siivua pois. Eli kun sehän tiedetään, että kasveista nämä ravinteet lähtee hyvinkin nopeasti sitten tuhoutumaan sen jälkeen, kun sä teet sadonkorjuun. Et se etu tässä tavassa on se, että sä koko ajan saat maksimaalisen tuoretta ruokaa, että siitä on mahdollisimman vähän hävinnyt mitään ravinteita. Et jos lähtee pikkuhiljaa leikkaamaan, niin ehkä kannattaa aloittaa jo vähän ennen tätä, eli siinä on tietty aikaikkuna, minkä aikana versut pysyy hyvänä ja sitten jossain vaiheessa nyt kannattaa leikata kokonaan, että jos sä alat pikkuhiljaa leikkaamaan, niin ehkä sitten kannattaa aloittaa se niiden leikkaaminen sitten muutamaa päivää aiemmin, kun se sitten tosta vaan otetaan pikkasen versoista kiinni. Mahdollisimman terävä veitsi, tällainen suoralaitainen on hyvä. Tämäkin nyt on vähän kaareva, mutta suoralaita toimii kaikkein parhaiten. Ja tulee mahdollisimman hyvin ja lähdet tälleen sahaavalla liikkeellä sitten vetää tätä pois, että sieltä jos sulla on tylsä veitsi, niin tulee helpommin näitä juuria tulee siinä mukana. Ja näähän pitää sitten aina
käsin ottaa pois. Eli muutaman päivän ajan voit leikata tosta aina satsia ja lisätä ruokaa ja sitten vaan ääntä kohti. No, hyvä tuli. Pikkuhiljaa tästä muutaman päivän ajan leikata. Kato nyt, tällä siinä just käy, jos ei ole tuollaista terävää veistä, mitä mulla nyt ei oo. Kyllä. Mutta sitten retiisin kanssa katsotaan, että kuinka tää tapahtuu. Tämmönen koko levyn leikkaaminen. Tämähän nyt ei mitenkään muuta sinänsä poikkea, mutta otat vaan jonkun kulhon tosta avuksi. Napataan tosta vaan kiinni ja lähdetään sahaamaan. Versoja poikki, katsotaan ettei tuu multaa. Heitetään talteen. Siinä se sadonkorjuu lyhykäisyydessä. Ehkä kannattaa vähän vielä henkätä noita ylimääräisiä tosta pois, että ei tule hävikkiä, mutta tosiaan niin kuin näette, että tämmöisestä 10 levystä retiisiä tuli niin kuin aika iso kulho retiisin versoja, eli mun mielestä tää on niin kuin versottamisessa niitä parhaita puolia, että on oikeasti aika hieno tapa tuoda sellaista yltäkylläisyyttä elämään, että kun mietit, että paljonko tämmöisessä kulhossa syötävää, paljonko sä saat ravinteita näistä siihen, että sä käyt jotain 2 euron salaatteja roodaamassa kaupasta, ne ei ole niinku mitenkään mittakaavassa. Et kun lähestyy tää sadonkorjuu, eli niinku edellisenä päivänä ei niinku ehkä kannata enää kastella näitä kasveja, ellei ne nyt ole päässyt kuivumaan, että ne rupeaa lerpattaa vähän sivuille, niin sitten nyt kannattaa kastella, mutta jos niinku sitä kannattaa vältellä sitä aivan viimeiseen asti kastelua, että sitten nämä on niinku kosteita, nämä versot, mikä taas sitten aiheuttaa sen, että ne säilyy vähän huonommin, jos sä laitat nämä kosteena jääkaappiin, että yksi hyvä vaihtoehto on tietysti, jos pystyy laittaa tuulettimen vaikka viimeiseksi päiväksi siihen pyörimään, niin se auttaa sen kosteuden kanssa ja sitten parantaa säilyvyyttä. Mutta eipä siinä, säilyminen nyt on hyvin yksinkertaista, että kannattaa jollain vaikka muovikelmulla tietysti toi tuosta päällystää, että se niinku ei pääse kuivumaan jääkaapissa, säilyy taas pidempään. Mutta näillä vinkkeillä sä pääset hyvin alkuun versottamisesta. Tääkin on ollut vähän erikoinen prosessi tää videon tekeminen, että mä nyt on monen päivän aikana kuvannut tätä vähän niinku elämäntilanteen mukaan, että sen takia mä nyt en anna mitään tarkkoja päivämääriä tässä, että mikä on milloinkin valmista, koska se omat olosuhteet vaikuttaa ja ei se niinku, se ei vaan ole niin tarkkaa näiden kanssa, että vähän niinku pystyy omien aikataulujen mukaan hoitaa tätä hommaa, että aivan erinomainen harrastus, miten päästä niinku käsiksi oikeasti hyvänlaatuisen ruoan tuottamiseen. Eli jos sua oikeasti kiinnostaa aloittaa tällainen tai jatkaa tällaista hyvän terveellisen ruoan tuottamista, joka on todella edullista ja ravitsevaa, niin kannattaa vaikka tsekata meidän verkkosivut versomesta.fi. Sieltä löytyy todella hyvänlaatuisia luomusiemeniä ja näitä kasvatusalustoja ja muuta tarvikkeita, jotka niinku auttaa tässä tehokkaammassa kasvattamisessa. Niin pääset hyvin hommassa alkuun. Tää oli mun ensimmäinen YouTube-video, mitä nyt teen tälle kanavalle. Jos sä jaksoit katsoa tän loppuun, niin kiitos. Aivan mahtavaa. Jätä vaikka kommentti tuohon alle, miten tää meni. Nää niinku luultavasti tulee tästä toivottavasti vähän paranemaan, että tää on tosiaan aika pitkän ajan välillä tehty tää ensimmäinen video, että katsotaan toivottavasti mä saan vähän virtaviivaistettua tätä prosessia, mutta siitä se on niinku muiden töiden ja arjen keskellä. Mutta tälle kanavalle olisi tarkoitus laittaa kaikennäköistä siistiä ruoan tuotantoon liittyvää materiaalia, totta kai ennen kaikkea versottamiseen, mutta varmaan vähän muutakin. Että laita kanava tilaukseen, jos tällainen aihe kiinnostaa. Ja ehkä niin kuin jossain vaiheessa näitä vähän tasokkaampiakin videoita, mutta tällä jollain lähdetään liikkeelle, niin se oli tässä. Ja kiitos ensi kertaa. Jollain lähdetään liikkeelle.